Tervepä terve kaikille. Mä tulin takaisin kun Minecraftin lagas ja... Koska mä kuolin Creeperillä. Nyt se paljastui. Nyt se penaa mä katso. Ei, mitä sä teet täällä? Älä griefaa. Hei. Selvä. Nyt sä et voi... Odotas kun teen supen griefauksen sun talolles. Et tee. Sä et tee reikää sen kattoo. Ai mitään reikää? En tietenkään. Mä tein sun talosta värän. Ja nyt mä en pääse enää sinne sisään. Oot sä nyt ylpeä itse. Oon. Nyt mä oon ylpeä itse. Ja mä en saa ovea rikki. Ja sun ääni väreilee. Mene siitä reiästä sisään, idiootti. Jee, mä saan. Noin. Peitä se reikä, mä en tiedä millä. Hehe. Miksi mä en oo polttanut mun ironia vielä? Sitten oikeastaan vois mennä mainaa, ihan just. Hei, mitä sä teet? En mä tee mitään. Mä laitan ne takas. Otin vaan oman osuuteni. Otit oman osuutesi, sulla ei oo mitään osuutta tästä. Mä voin tehdä kohta sellaisen farmin, missä sä saat se vähän, mikä voi olla public. Mitä sä teet? Mulla on puoli HP, älä lyö. Mullapa on miekka, jotenka kannattaisiko jostain karkuun. Hei. Sulla on 3 sekkaa aikaa josta pois täältä. 1, 2, 3. No nyt mä en kuole, mä en kuole. Mä voin vaikka tehdä sulle ihan ilmatteeksi sängyn. Mut sä nyt niin paljon tarvit sellaista. Nyt sä varmaan oot siellä mun talon alla sillä sänky. Mitä mä sun talon alla tekisin? No siellä on reikä ja mun talon alla. Jos et oo huomannut. No tuu tänne mun luo, niin sä saat sängyn itselles. En. Haut sä sängyn? Oot sä varma? Oppista, niin mä valen mun mikkiä. Mitä? Huom. Katsojat. Mikin hiplailu on vakava sairaus. Kenen? Mikin hiplailu. Kuka se on? Mikrofoni. Aha. Don't do this at home. Ehkä se johtuu siitä, kun mä en ottanut sitä crafting benchia messiin silloin. Tää on mun huono onne. Niin. Karma is always back. Mistä sä nyt oot, tyyppi? Ratsastan auringon laskuun. Selvä. Mä vaan kuulen kun sä saat hittiä koko ajan. Hittiä, satanan bittiä. Missä sä nyt oot? Vedetäänkö littiin? Missä sä nyt oot? Mä tuun antaa sulle tän sängyn vaikka... En mä tarvitse, vie se mun ravintolaan. Eiku siis... Ok, mä vien se sun ravintolaas. Täällä myydään rotten fleshia. Mä teen tää salaista käytävää. Nyt mä menen kattoon. Joo, en mä jaksanutkaan, se oli niin tylsää.
Pelaat sä kodia? Joo. Joo. Sä oot niitä sen kodikavereita. Sen kodikavereita. The one whose name shall not be said. No niin, mulla on tilapäinen maja. Ja mä en voi kertoa siellä sen olinpaikkaa, koska sä oot Karman kaveri. Ja sä kerrot sen kuitenkin Karmalle ja sit se tulee tänne näin. Hei, mä laitoin hienon sainin sun ravintolas sitten. Mitä siinä luki? Me kattoo. En mä uskalla, sä seuraat mun hidden. Enhän. Jos mä menen omaan taloon. Oon, jos mä menen... Ootko? Ethän oo. Niin. Sanoit, että sä omassa talossa. Valehtelit heti. Mä oonkin omassa talossa. Mäkin oon mun omassa talossa nyt. Sun mielestä sun ravintolas. Musta tuntuu, että siinä lukee jotain ravintolasta. Eikä. Asi lukee ravintolasta. Ei. Et älä bugaa just nyt. Niin. Hätä. Mitä? Hätä. No, mä vaan kasvoin vahingossa tää. Et sä olit kuollut mun takia, mitä? Mä sanoin hätä. Mitä hätä? Kakkahätä vai? Ei, hätä meni jo. Kun siis se housuus. Shhh. Mitä? Shhh. En. Night wind was blowing. Jean skin was showing. Hey, I just met you. And it's crazy. But here's my number. So call me maybe. Siitä on tehty käyntikortteikin. Missä? Tosta laulusta, mistä just lauloi. Hey, this is crazy, but I just... Eiku, mitäs mä niitäkään? Hey, this may be crazy, but I just met you and call me maybe. Sitten on tehty toisia versioitakin, parhain ehkä on Venä. Hey, I just met you, and this feels crazy, but I'm almost famous, so fuck me baby. Ja sen tekijät on joku Pärinäpate ja Ei kun Makevill. se on tehnyt tämä... Kuka tää on? Jos mut ois kännykkä, niin mä pystyisin tsekin, mutta mulla ei ole tässä nyt tällä hetkellä. Se teki, kuka tää on Venä, mä ajattelen. Hei, toi ei oo reilu. No niin, skeleton tippuu alas nyt. Miten sä siellä teet oikeesti? No nyt mä oon täällä. Täällä on niinku skeleton ja... Kuolen ihan justiinsa. Yksi hitti skeletonilta. Sä kuolit nyt. Ei kun nyt. Ei vaan nyt. Ui, mä löysin mun... Ei vaan nyt. Ei kun nyt. Nyt. Ei vaan nyt. Ei kun nyt. Nyt. Ei vaan nyt. Mitä sä jotenkin tiesit? Tässä oli creeper mun vieressä, mulla on nyt puoli HP. Hei. Oot sä nyt katso sitä sun Enias? Juokse. Mä yritän. Juoksen villisti. Mä en näe sua täällä. En niin, mä oon ihan places, täällä on Enderman. Selvä. Sano kun sä oot perillä. Musta tuntuu, että mä oon vuoren toisella puolella. Oh my god. That's just wicked. Creepa. Onks tää mä taidan tehdä nyt itselleni farmia? Mä en vieläkään löytänyt sitä teidän YouTube-käyttäjää. Koska Peruna Muushi Show, onko se niin vaikeeta kirjoittaa? Onko se 2 S-llä? Peruna Muussi Show. Joo, ja 2 S-llä. Mä kirjoitan sen muusi. Joo. Sä kirjoitit sulla eilen muusi. Mä kirjoitin muussi. Et kirjoittanut hiljaa. Mä katsoin vielä, että sinulla luki muussi. Mä en uskalla lopettaa ennen kuin mä oon mun omalla talolla. Hei, ui. Mä löysin monsterisuojan.
Mä en näe voi vieläkään. Et niin. Mä menen hakemaan itselleni monsterisuojan. Mikäs se on? Eikö sä tiedä? Eh. Ei, saletoskin voi tulla ruokamyrkytys. Mä en halua kuolla ruokamyrkytykseen. Et kuollutkaan. Kuolkaa. Hei, tulkaa tänne. Hei, nyt mä näen sut. Mä tiedän tää oikeastaan ihan täällä on sikahauska paikka. Tulkaa tänne näin kaikki monsterit. Tänne näin. Tänne näin, tuu tänne. Tulkaa tänne. Aloittaa se epic fightti. Tulkaa tänne. Joo, tulkaa tänne kuule. Tulkaa tänne. Täällä on kivaa. Niin täällä onkin. Tää on kivaa kun sä oot täällä. Tänne näin. Hei Creep. Miksi ne kaikki nyt lähtee karkuun? Mä käyn hakemaan ton Creeperin tuolta vaan. Mene vaan. Oho, mä tipuin. Tästä mä menen vaan karkuun mun omaan pikkukämppään. Joo, me katto se on sun hieno meistä ottaa. Hobo-ravintola. Mikä mä ES on pahaa. Ja Pirkka ei suostunut sponsoroimaan. Ei mennään, mä tiedän hyvä idea. Nukutaan. Ei kun nukutaan. You can't rest now, there's monsters nearby. Mutta mäpä pystyn. Fuck you. Niin kun mä pitää tuossa nämä. Olemaan oikeesti voi nukkua, kun on monstereita nearby. Lähellä. No nyt mä voin nukkua. En mä voi vieläkään nukkua. Milloin mä voin nukkua? Ei kun siellä on monstereita vieressä. Hei, herra Creeperi, tuu tänne näin. Creeperi. Noni Creeper. Mä tuun vuokralle sun kämppää. Ops. Disconnected spam. Älä tuu tänne. Paino nyt pulliin. Säkään et voi nukkua. No en kiinnosta. Se ottaa tuokin. Miksi mua haluu? Koska sä oot seksikäs. Se Tän ottaa sua. Seurataan sitä epic fightia. Nyt mä voitan. Mä vannan. Revenge. Sä voitit. Hei, älkää nyt mua tappako. Mä oon teidän kaveri. Miks mä otin nyt satana kuvan? Terve. Elektroni. Spiderit ei näköjään tykkää kuuluisuudesta. Mä oon vaan tämmönen random, jolla on YouTube-käyttäjä siellä pari huonoa videota, jotka eivät sisällä mitään järkeä. Esim. Miten Picture voi laittaa VLC-hen subtitlet ja kun joku laulaa TF2 ja jotain random TTT gameplaytä ja mitäs muuta olikaan. Älä nyt mainosta kanavaas. youtube.com kautta user kautta ebunpaintti. Ebunpaintti, mitä? Joo, Hieno nimi sullakin. jep. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number, so call me maybe. Okei, milloin? Now, if you want. Kerro numero. Joo, mennään. Läpäile mä Plus 358 en mä uskalla, jos mä sanoin. Miksi et sä kuuntele? 537 441 ja sitten tämä 5241. Mun Joo. ei pitänyt lähteä mun pikkukämpästä. Ole hyvä, siinä on mun numero. Mä unohin sen jo. Okay. On aika varma, että kaikki muut alkaa heti soittelee mulle. Hihi. Kerro 0, 100, 100 ja sit sieltä. Joo. Mikä paltsu. Otetaan se on 0 100 100. Miten voin auttaa? Eniro 0, 100, 100. Eli 0 100 100. Miten voin auttaa? Penistas.